stipend. I know what you're trying to do, and I won't let you kill my baby. Yes, woman, Taina. Parfumi. Eran murha en tarina. Ras. No. Mikono tulee putkessa nelosella. What's all this? Eli tiedäthän, mitä se tarkoittaa. 3 tuntia tein autoniaa, kenen ruplaa. Kenalle saa olla vähän laiskat. Tässä on päiväaloinen loppunumero. Huomenna taas hengaan, työskentelen leikkaus.fi-osoitteessa. Tervehdys kaikille ja oikein mukavaa tiistai-iltaa. Kaikille veikkauksen kanta-asiakkaille tiedoksi, että tämän viikon kanta-asiakasarvonnassa on palkintoina 4 hengen lippupaketteja Sirkus Finlandia esitykseen Helsinkiin 29. syyskuuta. Arvontaa voit käydä osallistumassa olla...